No niin, moro, eli kiva kun pääsit tulemaan haastatteluun tänne Tiikereiden 0607 porukan ja siihen liittyvä Kanadan matkaa kohdistuu. Mikäs itellä fiilis? Joo, hyvä fiilis on. Tässä on saatu aika hyvin kesäpaineet, hienot säät on ollut niin 2 kertaa päivässä. Mikäs sulla oli jo ensikokemus oli siellä viime keväänä? No totta kai vähän karpaat. Eli eikä 3 peliä vaan ja joukkoja on loppu aika nopeasti, mutta totta kai siitä voi ottaa irti aika paljon, että niin pääsi joukkojen sisään aika hyvin. Ja nyt tietää kaikki coachit ja koko organisaatio aika läpikotoisin, niin se on aika helppo hyppää sinne nyt kun menee, ei tarvii siitä turhaa stressaa, että on keskittyä sieltä, että kekkomaan. Mitäs tässä on ollut tämmönenkin prokkis, että susta ollaan tekemässä kirjaa. Miltä se on tuntunut? Oliko se vaikea päätös lähteä siihen mukaan? No, niin kyllä sitä hetken piti miettiä, että kumminkin vasta ollaan 90 mitään saavutettu ja sitten tulee kysymys, että tehdään tämmönen, mutta toisaalta se on vähän erilainen kirja, niin se on ehkä ihan jännittävä sillä tavalla, että se ei ihan ole mikään perus, että se vähän kertoo, että missä mäkin olen junnuna mennyt ja kyllä siellä vähän suostelua tarvittiin, että lähdin mukaan. Yksi merkittävä vaihe uralla oli varmaan ensimmäinen ulkomaan reissu. Mitä sä siitä muistelit ja mitä muistoja sitten jää? Niin aika huikeet muistot. Sillä oli just eka reissu Kanadaan ja itse asiassa ulkomaillekin Lätkän parissa. Sinne niin se muistat kova turnaus oli ja kunnolla lähdettiin hirveästi puhuttua englantia, perheessä asuttiin ja silti jotenkin pystyttiin kommunikoimaan kaikkien kanssa ja saatiin ruokaa ja kaikki meni ihan nappiin. Sitä katsoin miten se on tapahtunut, mutta niin tosi kova turnaus oli ja se oli ehkä niin paras kakkuttu mitä oli. Siellä sai nauttia ja vähän pelaa hokiin. Sä osallistut siellä tämmöisen skills competitioniin. Sä vedit 13 vedosta 11 maalia. Seuraava jäi aika paljon sun taakse ja halli oli täynnä. Ja mitäs muistoi siitä? Kyllä se vähän jännittävänä ampuissa, sen mä muistan varmasti. Niin toivon vaan, että jos nyt yhden saa sisään, niin mä oon tyytyväinen. Mutta sitten niin, jotenkin se tuli semmoinen niin ranteet lukkoon, niin se toisti vaan samaa laulista ja kaikki meni sisään. Niin se oli aika hyvä fiilis. Niin just semmoinen, että ei ole hirveästi ennen mitään iso niin ihmisiä, joka edes tehnyt, ja sitten se oli tommonen kaikki huutoa, niin kyllä se vähän oli semmoinen, että ei oikein tiedä miten päin olla se. Joo. Sä osallistut myös siellä All-Star-peliin, ja sulle se oli mun mielestä iso tämmönen ensimmäinen steppi kyllä niinku uralla. Ja auttoiko tää se, että tää Kanadan matka, että sua myöhemmin tekee sit päätöksiä, kun sä lähdit sit oikeesti rapakotaanse, niin sulla oli kuitenkin tämmösiä kokemuksia takana. No varmaan joo, että silloin kun oltiin sen turnauksessa, niin huomasi kiekkoa hyvää siellä ja kaikki on hyvin, niin oli sinänsä vähän niinku helpotti ja huomasi että sieltä tulee pärjäävä kellalta englantia pluskaan, niin ehkä sekin helpotti toisaalta siihen valintaan, että siitä kielestä oli niin paljon stressaa ja niin kyllä se varmaan oli siellä taas niinku mielessä koko ajan, mutta en mä totta kai sitä miettinyt silloin, mutta kyllä mä veikkaan, että siinä iso apu oli. Sä oot käynyt myös meidän treeneissä tossa vetelemässä ja mikä fiilis sulla jäi? No joo, kyllä se on aika hienoa olla sillä, että näkee missä sitten junnut menee, että sielläkin on hyvin poikia ja tällaiset paljon varmaan äijistä kuullaan, mutta niin kuin sanoin, niin eihän pienestä vielä tiedä, mitä niistä tulee. Kyllä, se oli mun mielestä ihan mahtavaa, että se tuli. Me ollaan lähes Tiikereiden kanssa tossa, ei nyt, mutta seuraavana jouluna sinne matkaan, niin tuutko ole mukana seuraamassa meidän edesottamuksia sosiaalisessa mediassa ja annettu pojille hyvät tsempit sinne. No aivan varmasti, että itsellä on hyvin muistaa siitä, niin toivottavasti pojillakin tulee olemaan hauskaa ja laitetaan kiekkoon pussiin. Mut ei mitään, hei, nyt me toivotetaan sulle ihan mielettömän hyvää NHL-kautta. Mä oon aivan satavarma, että sä tulet siellä pärjäämään ja mistä kiekkoa reppuu siellä nyt vähän ylimmällä tasolla. Että nyt ne sun junnuvuosien haaveet on käynyt toteen, ei muuta kuin hyvää tsemppiä sinne. Kiitos.